No, sitä mä oon ehkä vähän miettinyt, että vähän niinku toi maailmalla muutenkin ja Euroopassa, miten nyt näkyy toi oikein äärioikeisto aina nostaa päätänsä vähän välillä. Ja on se ollut niinku varmaan 2010-luvusta alusta alkaen, että se on voinut nähdä, että se on niinku tulee olemaan niinku valtavirtaa vähän niinku Euroopassa, että mitäs nyt Puolassa nyt on aika äärioikeistolainen ja semipaha hallitus ja sitten Saksassa AFD ja Ruotsissa on nyt Jimmie Åkesson ja täällä on mitä on. Että se on vähän niinkö huolestuttaa, että mihin se sitten johtaa. Että ehkä se voi vähän hajauttaa Eurooppaa, mikä voi olla myös ehkä esimerkiksi Venäjälle tosi otollista, että ne voi olla ehkä, voisi jotenkin veikata, että ne olisi Venäjän sponsoroimia noi äärioikeistoryhmät sitten kuitenkin. Haluaa erota EUsta ja heikentää muutenkin EUta, sitä yhtenäisyyttä siinä. Se on vähän mikä on ahdistanut silleen eniten, että ei ehkä lähitulevaisuuden kannalta, mutta sitten ehkä 10-20 vuoden päästä, että se on vähän ahdistanut. No, varmaan eniten tällä hetkellä huolestuttaa äärioikeiston nousu. Se näkyy ihan kaduilla ja se näkyy eduskunnassa näkyy ympäri Eurooppaa tällä hetkellä. Ja siinä varmaan siis pahinta on se, että kun se nyt normalisoidaan, varsinkin isoissa saleissa, niin sitten se alkaa näkymään. Se eriarvoisuus alkaa näkyä sitten ihan normaalissa elämässä, että kun alkaa eka ministerit tai ihan peruskansanedustajat puhumaan tosi epäkunnioittavasti muista ihmisistä, dehumanisoimaan ihan täysin oksettavia termejä muista ihmisistä, niin sehän osoittaa sen, että muutkin ihmiset kokee, että se on hyväksyttävää kieltä ja sitä voi käyttää. Niin, se on varmaan, no tuommoista ääriajattelu on varmaan sille tosi vaikea nopeasti tälleen vaan muokkaa, mutta varmaan ihan ekana varmaan pitää tarkemmin kriminalisoida tämmöiset teot, jotka voi mahdollisesti vaarantaa muiden ihmisten hengen. Että se, että sallitaan ylipäätänsä puhe muista ihmisistä, joka on loukkaava ja jopa rasistista, niin se on, että se pitää saman tien tuomita ja mielellään jopa kriminalisoida. Että se on semmoinen, mitä mä näen alkuna. Ei se tietenkään lopeta sitä, mutta se voisi ainakin hidastaa. Joo, ja sitten tietysti pitää ihan kasvatuksesta, kotikasvatuskouluissa pitää tehdä heti nuorille selväksi, että millainen käytös on hyväksyttävää, millainen ei ole, koska ei kukaan kasva sellaisena, tai kukaan ei synny se ihmisenä, joka ajattelee, että on parempia ja huonompia ihmisiä, ja että jonkinlaiset ihmiset on ulkonäöllisesti vaan parempia, kun se ei ole totta.